Tuostako vähän kosketaan? Oho. No niin. Hybrid Volkswagen. Mitäs tänään olisi? Tänään meillä olisi vuorossa vähän akun tiivistystä GT Passattiin. Meihin on tässä viime aikoina tehty niitä mekatroniikkaremontteja sillä ihan piisalleen, mutta on yhtä lailla tehty näitä akkuremonttejakin näihin. Akut on kestänyt näissä hämmästyttävän hyvin, siis noin niin kuin kennot, moduulit on kestänyt hyvin, mutta vettä pääsee akkuun. Katsotaan tuossa seuraavaksi, että mikä sen aiheuttaa. Akkuhan näissä GT-passateissa, oli se sitten sedani tai farmari, niin sijaitsee tällä auton alle ja vaatii tämän laitemaisen pohjamuovin irrotuksen. Otetaanpa se pois, niin päästään näkemään sitä akkua. Nyt kun siitä on otettu vähän ruuveja pois, niin päästään sitten tänne varsinaisen akun pariin. Elikkä tuo alumiinikotelo on akkua. Ja no siinä on ensinnäkin, tuossa on tommonen ohjainlaitteelta oma kotelo, se hapettuu. Mutta toinen, mikä yleensä hapettuu pahemmin, on tämä kotelo. Ja tuolla näkyy, siellä on tämä liitin, on tuolta sisäpuolelta kiinni 4 ruuvilla. Ja ne monesti lähtee tämä ihan irti. Katsotaan, onko tämä irti vai onko tämä vielä kiinni. Kyllä tämä nyt vielä on jokseenkin vielä tällä kiinni, mutta on huonon näköinen. Ei varmasti ole tiivis. Varsinkin kun tuolla sisällä näkyy tuommoista valkoista. Tuo on vähän erikoinen, että sitä on tullut tuonne. Tähänkin on tehty valmisteella ihan vasta kampanja, jossa akku käytetään irti ja vahataan tuo yläkansi. Eli nähdään, niin täällä on tämmöistä vahaa. Ja siinä on ollut ilmeisesti jossakin vaiheessa pelkona, että tuo kansilta ylhäältä hapettuu puhki. Mutta sitten käsittämätöntä kyllä, niin tämä ei kuulu siihen kampanjaan. Eli tähän saa kyllä hapettua reikä ja mennä vesi sisään. Mä en nyt ihan ymmärrä tätä taas. Tämä pitäisi ehdottomasti käyttää tämä kansi auki, putsata ja vahata se tai liimata. Ja samoin tämä. Mutta kun tämän korjaus normaalisti tarkoittaa sitä, että akku otetaan myös kansi auki, irrotetaan moduulit, se on aika paljon isompi homma. Se ei onnistu ihan noin vaan. Tähän ongelmaan tosiaan merkkiliikkeen korjaus on sitten se, että tuohon vaihdetaan tuo akkukotelo, tuo alempi osa. Sen saa onneksi Volkkarilta erikseen. Nyt en muista ihan ulkoa, mutta jos mä sanon, että se maksaa 900 € se kotelo, niin ei ole kaukana. Mutta se on aika iso homma. Ei ole ihan pikkujuttu. No akkuirrotus on aika nätti, mutta sitten ne purkaa ne moduulit pois, vaihtaa toiseen koteloon kaikki, niin ei ole ihan nätti homma. Ja lisäksi se pitää ostaa vielä tuo johtosarja, mikä on siinä hapettunut tuo liitin runko, niin se maksaa muistaakseni 350. Kyllä me niin karkeasti 3 tonnista puhutaan, jos se vaihdetaan tuo kotelo. Sittenhän sitä tulee kyllä ihan hyvä, tai yhtä hyvä kuin se alun perin ollut. Ja sitten kun se vahaisi vielä kunnolla, niin voisi olla ihan ok. Mutta me on nyt haluttu kehittää tähän vähän ratkaisua, että saadaan tehtyä tuo vähän nätimmin, niin lähdetäänpä katsoa, miten se tehdään. Tässä on tosiaan tämä rakenne on vähän tämmöinen erikoinen, että tässä on yksi tämmöinen diagnostiikkaliitin. Ja tuohon tulee niin liitin. Mutta sitten tuo toinen, se on ihan tyhjä, ei siitä ei ikinä lähtenytkään mitään. Mutta se on aiheuttanut aikamoisen riskin, kun tuonne liittinen väliin on jäänyt tyhjä tila, mihin kertyy vettä, ja se vesi menee tuonne alumiini- ja liittimen väliin. Tuostako vähän kosketaan? Oho. No niin. Sehän lähti. Elikkä tuolta nyt nähdään, niin se ei oo tuolta tiivis. Tuolla on ollut vesi välissä ja täältä pääsee vesiakku. Otetaanpa se kokonaan sieltä pois. Avataan nuo ruuvit. Noin, kun siitä on ruuvit auki, niin me nähdään, että on Saataisiko me tuonne tarkentaa se tuonne. Noin. Ja nähdään, että se on hapettunut tosiaan. Ja otetaan tästä nyt vähän imuria tässä vaiheessa. Imetään tuolta mahdollisimman paljon roskaa pois ja sitten me vetään tämä liitin toiselle puolelle vähän väkisin, koska tuo muovi on tuolta niin rikki, että ei sitä auta enää tuonne jättää. Sitä alumiinista muodostuu ihan tämmöstä hapettunutta valkoista murua. Tuossa on nyt semmonen uusi johtosarja, mikä tuommoisessa GT-Passatissa on. Tämän näköinen se on alun perin, niin kuin näette, niin on tosiaan tyhjä tuo alempi liitin. Älkää kysykö minulta miksi, kysykää joltain muulta. Mutta se, että tuossa nyt on se, mitä niistä on sitten jäljellä, kun se hapettuu tuolta. Ja jännä, että tää muovikin menee aivan niin muruiksi. Tässä ei ole niin minkäännäköistä rakennetta enää tässä muovissa, kun se on tuolla lillingin keskellä. Ja siitä lähtee muun muassa nämä kiinnityspultin karaat irti tuolta. No joo. Tässä on meillä yksi akkukotelo, millä voidaan vähän demonstroida sitä. Eli alun perin tämä liitin tulee täältä noin ja se on siellä kiinni 4 pultilla. No nyt me nähdään tuo väli tuossa.
kun tämä on nyt niin näin päin, niin tuohon väliin kun menee vesi ja se makaa tuolla tämän tiivisteen, tuo menee tämän tiiviste ja tuon kotelon välissä. Eli tämä aluehan, tuosta menee vesi sisään ja sehän makaa täällä alhaalta katsottuna, niin tuolta myötä menee täyteen vettä sitten tuo väli tuonne. Ja sen takia se sitten hapettuu tuolta välistä. Eli tämä on niin aivan järjetön rakenne, että se vesi päästetään tuonne väliin. Ja sen takia se hapettuu. Tuossa meidän nyt autossa oli tosiaan tuon hapettuman lisäksi, ne oli sitten pysyöpynyt melkein tuokin ruuvi tuolta jo pois. No, mikä tässä on nyt sitten meidän ratkaisu? Joo. Sitten meillä olisi tuotteita valmiina. Otetaan ne uunista ulos. Eli tuossa on nyt sitten meidän rakentamat osat, eli 3D-tulostut osat muovista, joilla muutetaan tämä liittimen rakenne vähän toisenlaiseksi, tai kiinnitys toisenlaiseksi. Eli kuten huomattiin, sitä puuttuu se ylimääräinen liitos kokonaan, ei me tietenkään sitä sinne laiteta. Ja sitten laitetaan tämä liimaus tältä ulkopuolelta, eli meillä jää tuohon hyvin, kun putsataan ja primeroidaan, niin tuohon jää todella hyvin tiivistä pintaa, millä tuo saadaan tuohon liimattua. Ja se saadaan siihen hyvin ja pulteilla kiinni noihin vanhoihin reikiin. Ja sitten me vielä vetään sillä samalla vahalla, millä Volkkari on vahannut tuon kannen, niin vahataan tämä koko systeemi yli asti. Saumoineen kaikkineen saadaan se oikeasti tiiviiksi. Tällä me varmistetaan, että se vesi ei ole tuolla alumiinin ja tämän välissä muhimassa. Väittäisin, että huomattavasti pidempipitkäinen ratkaisu. Sitten lisäksi puhistetaan tämä ja vahataan myös kunnolla umpeen tuo puoli. Lähdetäänpäs tekemään. Noin, siitä olisi sitten irtohapettumat poistettu ja kuin myös tuolta. Johto on nyt painettu tuonne sisälle väliaikaisesti. Ja nyt levitetään vähän tuommoista liiman primeria, millä maalataan tuo, niin suljetaan tuo pinta sille. Tehdään se samoin tuolle kuin tuolle liittimen ympäristölle. Sitten meillä olisikin primerilla käsitelty tuo alumiini, eli tuo itse asiassa tuosta liimausprimeria, erittäin tarttuvaa ja imeytyvää pohjustusainetta. Se antaa hyvän pohjan meidän liimaukselle, mutta lisäksi se suojaa tuon alumiinin pinnan. Se ei lähde kovin herkästi hapettuun sieltä alta. Nyt sitten valmistellaan tämä meidän kotelo. Eli siihen meillä on tämmöinen kaksosainen osa sitten, mikä puristetaan tuohon liittimen päälle. Liimataan se siihen hyvin ensin kiinni ja sitten se tuonne paikalle. Noin, sinne olisi kotelo liiman kanssa laitettu paikalle ja sitten siistitään vähän saumoja vielä ja katsotaan hetken päästä. Silikonator! Nyt on silikonia laitettu ja eihän tämä mikään missikilpailu ole, mutta minusta se tuli ihan hyvä. Ja se on tiivis, se on tärkeintä. Nyt me annetaan se yön kuivua ja sitten me laitetaan siihen vielä se Volkkarin vaha, sama mitä tuonne kanteen on laitettu, niin päälle. Se ei yhtään sekään kaunista sitä, mutta se edelleen sulkee sitä kosteutta ulos. Tosiaan tuolla keinoin, kun se tuosta ulkopuolella tuohon koteloon ja liimataan se tiiviiksi, niin me ei päästetä sitä kosteutta sinne väliin muhimaan. Ja nyt vielä kun vahataan se tosiaan sillä ihan Volkkarin tuohon tarkoitukseen tehdyllä vahalla päälle, niin saadaan siitä kyllä tiivistä pakettia. Annetaan ensin yön tosiaan kuivua tuossa. Mutta tällä keinoin saadaan huomattavasti pienemmillä kustannuksilla. Puhutaan kuitenkin satasista versus siihen ehkä noin 3-4 tuhannen euroa. Se on vähän vaihdellut, mistä kysyykään nyt sitten kustannusarvioita tästä kotelon vaihosta. Mutta se ei ole tosiaan ihan pikkuhomma. Siinä on aika paljon työtä. Ja minusta sitä ei tule kyllä käytännössä yhtään parempi kuin tällä ratkaisulla. Ja tässä puhutaan kuitenkin satasista, kun se tehdään tällä tavalla. Ja tosiaan tuossa tulostettiin Bambulabin tulostimella tuo PETG-muovista, joka kestää aika hyvin kyllä kosteuttakin. Mutta lisäksi sehän jää tuonne tosiaan vahan alle sitten suojaan sekin. Mutta tulee tukevasti kiinni se liitin tuo. Semmonen ratkaisu tällä kertaa ja nyt annetaan kuivua tuo ja aamulla vahaillaan se kuntoon. No sittenpä se olisi vielä tuolla Volkkarin vahalla vahattu. Ja olikin puheen, niin ei tämä mikään missikilpailu ole, mutta nytpä siinä on ainakin pitävä kerros. Tää nyt vihtii vähän tänne sitten levitellä vähän isommallekin alalle. Ei oo mitään haittaa. Noin. Se olisi siinä. Noin olisi päivitelty GT Passatin ongelma kuntoon. Ja itse näkisin, että se on parempi kuin
tehtaalta lähtiessä, tai se, että jos olisi vaihdettu se koteelo, niin nyt mä näkisin, että sitä ongelmaa ei pitäisi kyllä tämä auto elinikänä enää tuosta kohdasta ainakaan tulla. Toki jos se liitin on vielä kunnossa, se ei ole vielä hapettunut rikki, niin toki se voitaisiin suojata vielä sillä pelkällä vahaamisella. Ja silloinhan kustannus on aika nätti. No, jos mä nyt puhun 100:sta, niin ei varmaan olla kaukana. Että putsattais vähän ja hapettumat pois ja lisättäisiin sitä vahaavaa siihen vanhan liittimen päälle suojaamaan sitä liitosta. No nyt sitten kun se joutaan tekemään näin, että se kotelo on tosiaan hapettunut ja joutaan siihen laittaa tämmönen päivitysosa, niin me puhutaan kaikkineen noin 7,5 hommasta. Siinä menee vähän aikaa, pitää antaa pikkusen kuivua välille ja päästään tuo vahakin siihen levittämään. Toki voisin katsoa, löytyisikö jotain 2 komponenttiliimaa kenties, millä se voisi tehdä vähän nopeammin. Joo, tulee toki vähän kustannuksia, mutta siihen nähdään, että jos nyt lähdettäisiin vaihtaa sitä koko koteloa, siitä puhuttiin noin 3-4 tuhannen euron kustannuksesta, mutta sekä ei tietenkään aina auta. Jos tuosta pääsee oikeasti menee vettä sinne akkuun ja ne moduulit kastuu, niin ei se kotelovaihto enää mitään auta. Ne moduulit voi olla pilalla. Niitäkin on nähty meillä useita tapauksia. Sitten puhutaan kuitenkin 20 000, taitaa mennä pitkästi, mikäli uutta akkua lähdetään laittaa. Käytettyjä akkuja nyt on saatu semmoisen noin 5 tonniin vaihettuna, mutta on sekin vähän turha kustannus tommosen lapsellisen vian takia. Suosittelisin kyllä, että tarkistuttaa omasta autostaan tuon liitoksen ja vähintäänkin suojaa sen jollakin. Mutta jos tosiaan se on jo irti ja irvistää, niin ehdottomasti tuommoinen päivityspalikka siihen, niin sit mennään taas pitkästi. Ja niin kuin sanoin, niin näissä tosiaan akut on muuten kestänyt jopa hämmästyttävän hyvin. Että nämä kennot, moduulit niin täytyy olla aika hyviä, koska näitä on aika paljonkin ajettuja ja ainakin asiakkaat on sanonut, että he on aika paljon ajanut sähköllä näillä. Niin kestää paremmin kuin mitä monella muulla merkillä hybridiakut. En tiedä, johtuuko osittain siitä, että siellä on nestekierto, kunnollinen nestekierto tuolla akussa. Nyt heitetään pikku koeajolenkki ja sitten ollaan valmiita.